Kuvaako tää? Kaipa tää kuvaa. No joo. Hetkinen. Onko mulla olisi... Di. Oi. Onkohan mulla nyt kaikki tässä? Eikö? Mä haluan, tää ääni kuuluu. No joo, kyllä sen sitten tajuaa. Tää tehdään varmaan 500 kertaa tää sama video. Siis mulla lähtee täällä itsestään pelittää. Siis oikees, mulla lähtee täällä itsestään nää pelit päälle. Ai niin joo. Mä unohdin sanoa mun nimeä. Jerkkuliini taas täällä. Muistakaa tykätä ja tilata tästä. Ja mennään varmaan... Ja mennään kattoo YouTubeta. Ai niin, laittakaa kommentteihin Mercedes vai BMW. Kyllä se on se Mercedes. Ja sinne kommentteihin ei sitten mikään ilmesty, että joku vitsin, no Rebelwerksin Toyota Hiasen tulee hieno. Mutta ei mitään Bike Twin Turbo Volvo, ei mitään Toyota Corolla. Se on se varmaan huono. Tosi kestävä auto, hoho. Mennään tänne, ei kun ei mennä tänne väärä. Mennään. OMG.